Hei, viikon avainsiirtona on tällainen tehtävä, jonka nimi on kohtalokas käänne. Ideana olisi mustan keksiä siis sellainen siirto, joka olisi paras tässä asemassa. Tässä on annettu vihjeeksi näin, että ennen valkean siirtoa asema oli jopa parempi aktiivisemman kuninkaan ansiosta. Eli tässä on tapahtunut siis viimeisin siirto, niin valkean lähetti on mennyt tuolta G5 D8. Eli asema on ollut näin. Tämä valkean viimeisin siirto näyttää aika uhkaavalta. Se hyökkää P6, mutta tämä on paha virhe. Ja nyt mustalla on mahdollista päästä voittoasemaan tai voittoa lupaavaan asemaan. Tarkkuutta vaaditaan, sillä ainoastaan paras siirto hyödyntää tilanteen. Tämän voi käydä ratkaisemassa avainsiirtosivustolla. Suora linkki tehtävään löytyy tuosta videon kommenttikentästä. Näin. Mä toivotan oikein hyvää viikkoa kaikille. Moikka!